Kerralla on muurattu rakennuksen pääpiirustukset sekä rakennus- ja työaineselitys sekä yksi kappaletta kutakin Suomessa tällä hetkellä voimassa olevaa metallirahaa. Nimittäin 50, 20 ja 10 markan pronssirahat sekä 5 ja 1 markan rautarahat. Sieltä löysimme rahoja. Sitten me löydettiin sieltä kirkon piirustuksia ja peruskirja. Mitä sä ajattelet arkeologina, kun tiedät noista aikakapseleista, mitä niissä on? No se kolikko on ainakin hyvin tyypillinen, että se mitä sitten aikakapseleista puhe on, niin mitä mä jäin vähän kaipaamaan, niin oli se lehtileike. Sitä, se puuttui sitten taas, että ei ollut päivän lehteä laitettu sinne ollenkaan, mutta siellä oli piirustuksia paljon ja muuta paperia, että ehkä katsottiin, että se tulisi liian täyteen sitten, jos vielä päivän lehtikin sinne mukaan laitettaisiin. Paperia siellä tosiaan oli kyllä paljon. Millä fiiliksellä itse tollaista teet? Sä paljon toki tutkit ja avaat tuntemattomia maastoja ja esineitä, mutta miltä tällainen tilanne susta henkilökohtaisesti tuntuu? Tämä oli paljon jotenkin puhtaampi. Niin, kun mä oon tottunut kaivamaan sitten maassa olleita, hiekassa, kosteessa, maaperässä olevia asioita, niin mä rakastan vanhoja esineitä hirveästi ja kolikoita, mitä kaikkea. Se on myös huikeaa ajatella, että mä kaivan esille jotain, mikä joku toinen ihminen on 100 vuotta sitten tai monta sataa vuotta sitten, tästä vaikka 50 vuotta sitten koskenut, niin mä oon sitten seuraava, joka nyt että se on niinku ihan melkein neitsellistä se tavara siitä, mikä tulee. Ja siinä on sitten kuvitella vaan, että mikä se ihminen on ollut, että minkälainen se on ollut silloin. Kun maailma muuttuu aika kovaa vauhtia, niin se on ollut ihan erilainen maailma silloin, kun näitä esineitä on laitettu ehkä aikakapseliin tai kadotettu maahan tai jotain, niin se on ihan ihmeellistä, tosi jännittävää aina. Kaikki tällainen uuden tai vanhan esiin tuominen uudelleen, niin se on mun hirveän jännittävää. Sehän oli aika hyvässä kunnossa se kupariputkilo noin niin kuin, että siellä säilyi nyt hyvin, että ei ollut kupari murentunut eikä myöskään paperi siellä sisällä. Ei, että se oli se, mikä mua yllätti hirveästi, että kun mä oon tottunut kuitenkin, niin kuin sanoin, niin maasta kaivamaan, niin on aika huonossa kunnossa usein ne esineet, mitä me löydetään siellä. Niin tässä oli ihan täydellisessä kunnossa kaikki. Et se on ollut ihan selvästi kuivassa, hyvissä olosuhteissa tämä kapseli. Ja ehkä se kupari on sitten itsessäänkin säilynyt niitä. Että ne kolikot, kun yleensä ne on, sit kun mä löydän vanhan kolikon, niin siellä on korrosiokerros päällä. Ja eikä siinä oikein erotakaan ennen konservointia, että mitä siinä on, sanotaan. Mutta nämä oli ihan kiilsi vielä, niin kuin ihan uutuuttaan melkein nämä kolikot, mitä tästä tuli esille. Ja paperikin oli ihan täydellisesti säilynyt. Ja se musten jälkikin siinä oli, että se ei ollut haalistunut melkein ollenkaan. Että se yllätti mut henkilökohtaisesti hirveästi, että miten oikeasti tosi hyvässä kunnossa nämä kaikki asiat tuossa kapselissa oli. No minkälaisia asioita kirkkojen perustuksista aikaisemmin löydetty? Muita kuin tällaisia virallisia piirustuksia ja rahoja? No mä tätä selvittelin tätä tilaisuutta varten vähän ja menin sitten ajassa niin paljon taaksepäin, kun löysin kirjallisuudesta mitään materiaalia, niin selvisi, että ainakin siinä 1100-luvulta suunnilleen niin Islannista on, että siitä on vain kirjallinen tieto. Kirkkoa on perustettu, niin sinne on laitettu ainakin tuotu pyhää maata, oliko se Irlannista tuotu sitten pyhää maata sinne ja sitten laitettu sinne perustuskivien alle ja myöhemmin sitten näitä kolikoita, että tässä löytyy kapselista kolikoita kanssa, tämä kolikko on ollut hyvin tyypillinen tällainen asia, mikä on laitettu kirkon perustuksiin, että niitä on ympäri Skandinaviaa tietoa, mutta myös Suomesta on sitten niin kirkollista ympäristöä, että perustuksista on löytynyt kolikoita, mitkä kertoo sitten, niin aikaisemmin nykyään tällä aikakapselilla, niin täällä oli enemmän tällainen historiallinen merkitys, joka haluaa sitten kertoa niin nykyajasta, tai siitä ajasta, kun se on rakennettu, ja tuoda sitä muistitietoa sitten esille, mutta aikaisemmin sillä oli ehkä sellainen enemmän maaginen merkitys, että laitettiin kolikko sinne perustuksiin sitten kirkon suojelijalle pitämään kirkosta hyvää huolta, että suojelija pitää siitä sitten huolen, niin sille piti antaa tämä lahja. Että kristinuskon rinnalla on ollut pitkään tällainen, myös tällainen taikausko liikkunut, että ajat on muuttunut paljon nyt siihenkin nähden. No mitä sinä laittasit uuteen aikakapseliin, jos nyt saisit päättää, mitä sinne kannattaisi tästä meidän ajasta säilyä? No mä sitäkin mietin tässä kovasti, ja kun tämä nyt tikkuraa tulee, kun maailma on niin hirveän kansainvälinen tällä hetkellä, ja on internetiä ja ihmiset liikkuu enemmän kuin koskaan ennen, niin mä haluaisin jotain hyvin, hyvin paikallista ainakin sinne saada, eikä tästä Tikkurilasta ja tästä ajasta tänne sitten, että säilyisi myös se, että kun Tikkurillakin muuttuu hirveästi nyt, että minkälainen just tämän päivän Tikkurilla on ollut sitten, mihin tämä on rakennettu, niin sellaisia valokuvia, ehkä mä en tiedä sitten, että olisiko se, tässä ollaan puhuttu, kun olisi mietitty tallennus,
tämmöisiä välineitä, josko muistitikku sitten. Mutta sitten, että saadaanko se auki sitten seuraavan kerran, kun se avataan, niin se on sitten hirveän mielenkiintoinen ajatus. Että me ollaan puhuttu, että arkeologeistakin puhutaan, niin on mietitty, että onko tulevaisuuden arkeologit sellaisia, jotka yrittää avata vanhoja kovalevyjä esimerkiksi, ja vanhoja muistitallentamisvälineitä, tällaisia digitaalisia juttuja. Että sekin kehittyy niin hirveän nopeasti, niin ei tiedä, että olisiko. Mutta ehkä se olisi muistitikku, niin se olisi, voisi laittaa paikallisuutta, tämän päivän paikallisuutta, tikkurilaista muistitikulle ja sitten työtä, myös mielenkiintoista työtä arkeologeille, sitten yrittää miettiä, miten se saa auki sitten.